Moi Mikko, voisitko tuoda tuntilistat nyt heti? Ne piti olla jo viime viikolla. Moi, tässä olisi nämä tuntilistat. Sori, että ne on pikkasen myöhässä. Oh. Moi Anna. Aika hieno sää ulkona ja taisi olla palkkapäivä. Tarkat työaikatiedot nopeuttavat palkanlaskentaa. Ecoweb Managerin avulla toteutat työntekijöiden työnajan seurannan palkanmaksua ja laskutusta varten. Saat TESin mukaiset kokonaistunnit palkanmaksuun ilta- ja yölisineen. Voit helposti tulostaa osoitetiedoista purku- ja lastaustiedot ja tarkastaa jälkeenpäin autojen päivittäiset reitit ja tapahtumat. Työlisätiedoista näet tankkaukset ja apukuljettajat tai voit itse määritellä työlisiä ja niiden kertymiä. Tuntilapussa oli ennen aina jotain pielessä. Niinpä, ja mieti mikä työ oli kysellä teiltä tuntilappua ja tulkita teidän harkanvarpaita. Tuliko ne ilta- ja yölisät varmasti oikein? Toki, onneksi Ecoweb laskee ne automaattisesti oikein.